saada ehkä kiekkoa läpi paremmin maalille ja se on vähän kaikesta kiinnostavasti. Mainz lähti auki. Ei, niin se on. Kanada voitti USA rengastuslaukauskin paljon jälkeen 4-3 ja Kanada johtaa puolestaan omaa lohkoaan. Valmiina huomenna. Suomisen Tapsa haastatteli ja siinä Suomi saa tässä kyllä pienen edun sille joukkueet kentälle, kun IFK:han oli voittanut. Radio Suomen ilta jatkuu nyt päivä tunnissa lähetyksellä. Minä olen Salme Unkuri. Hyvää perjantai-iltaa.